Harry, we need to talk. Lisa. And I'm in the hospital? You were having a bad dream. Nathan. Was I? Was I? Hey. Musta tuntuu, että Harryn pitäisi itse tietää paremmin, että onks hän nähnyt pahaa unta vai ei. I'm fine. Se on kiva ne ihmiset, jotka tietää paremmin sun asioista kuin sä itse. If you're sure. Lisa, do you know a woman named Dahlia Gillespie? Gillespie! Elikkä se Dahlia, niin se tuli hulluksi jälkeen, kun sen kakara kuoli jossain tulipalossa. Se on varmaan mikro... Se oli kattanut varmaan liikaa... Is it a good idea to microwave this? Ja sit polttanut niitä kämpää. Tellu, älä please hypi sin konsolin päällä. Se ei oo kivaa sit, kun... Sinne vauvoilla. Tosikin mä oon kattonut ne kaikki cutsceneit eilen, koska mä yritin nauhoittaa eilen ja tehdä jaksoja, mut siitä ei oikein tullu mitään, koska Tellu hyppi koko ajan tuolla näppiksen päällä ja kaikkialla ja kaikki meni sekasin ja... Niin. Dramatic zoom. My gosh. Gosh darn it. Please do. I want to play. Tästä tulee mieleen se, kun pari vuotta takaperi tulisi joku, mä en itse kattonut sitä, mutta mä näin vaan mainoksissa, kun olisi joku salkkareiden jouluspesiaali. Se mainosti, että jotenkin, miten se menikään, että Seppo Taalasmaalla on unen ja todellisuuden rajat sekaisin. Ja tää on vähän niinku sama juttu. Okei, elikkä meidän pitää mennä sairaalaan. Mutta sitä ennen... Nopea tallennus! Yes! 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 Okei, ja tosiaankin silloin kun me oltiin pyörrytty, niin jotkut teinit varasti kaiken täältä, paitsi tuon yhden sohvan, se on aika kiva. Wow, the camera. This camera is crazy, man. It's crazy. Oh yeah. Random juttu, tää on aika paljon kivempi pelata niinku tollasella täällä. Ja siinä oli apinamies. No niin. Niinku täällä uudella capture cardilla, ku... Kuulee noi äänet ihan. Ai ei! Mitä sä te... Voi vi... Oh. Takapäin perkele. Voisi tuon edes kysyä.
Noni. If you do that again, I will shove me boot up your ass! Hei! Kyllä vähempi mies, kuule. Ei se kestäis tollast, et apinamies tulee se selättää. Niin, Tello. Kyllä. Nyt se tulee mun syliin. What's the rabbit? Aaaa, koira! My god, flying dogs! Ei! Ette! Mitä vittu kolme? They're ganging up on me, sir! Please, sir, be gentle. No, Tello, me tiedetään, sinulla on ongelmia. Aa! Hetkinen. Mun piti jostain tästä mennä. Mä muistan. Mun piti tästä. Tässä oli jotain. Aaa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 a
These dogs are trying to kill me. Tästä juoksee jonkin. Kyllä, siinä tuli. Fiu. Noni. Nyt mennään pojaan ja tytön shoppailee. Me mennään ostoskeskukseen. Ai hemmetti, kun täällä on kauheat tapetit. Ei kuule yhtään kivaa. Siinä. Ja ei kauhe, mun pitääks mun ite kävellä tässä, kun tässä on niinku nää rullaportaat ihan päin perset. En mä nyt. Jaha. Tällä kertaa toimii. Girl in the torture porn looks just like my daughter. Okay, no me. Kenen täällä ei ole mitään, elikkä... Tellu, mä en pu... Tellu kattomaan äsken, sä oot... Kenen vito sä puhut? Mitä? Mä tajun näistä asioista mitään. Miks sä mulle puhut? Elikkä jatkamme tänne. Ja siellä on joku juttu. Ja samanaikaisesti Tellu tiputti limsapuun. Pepsi Max, että Jaffa. Ananas Light. Ja nyt tulee Epic Boss Battle. Kyllä, taistelemme toukkaa vastaan. Oh yeah! Kun ajattelen Silent Hillia mieleen, niin heti tulee, että... Ja ne tulee heti toukka. Ai niin, tässä on... Se on kun... Mitä vittua? Noni. Jotenkin tää on tämmönen... Täältä löytää... Täältä paikan päältä löytää ton... Uuden aseen, elikkä hunting riflein. Ja sillä voimme yrittää... Se syös... Koik... Hitto, se ampuu tällaista ikävää... Sörsseliä. Myrkyttää. Olisi joku rääkäsy. Mut en mä rupea ampumaan, koska se meni jo maan alle. Sieltä taas kun rääkäsy ja... Vittu ohi! Miten saa mun no... Tästä tulee pitkä tappelu. Ai! Vissiin luoditkin. Ja meillä toi energiat vähis, koska mun ohjain tärisee. Otamme sitten haulikon. Ja sitten otamme... Health drinkin. Ei, mä en halus käyttää health drinkin. Health drinkit on niin legendaariset, ette ymmärrä. Ja Tellu, please, älä taas... Älä koko ajan mene siihen konsolin päälle, kun oot sä paine kumi... Noni. Siinä voit istua. Oi, mä osuin jopa.
Tai sit se oli vaan jotain pesu. Ai perhana! Tuona ennen kuin mä ehdin ampua sitä, niin se kääntyi ympäri, niin... Se on ehtinyt paeta. Noin. Yksi osuma. Ui, sieltä se tulee. Ja... Sitten tää toista kuningatarhilloa. Jes, noni! Voisi sanoa, että matto matala on matalana. Ja sit se vaan nousee. Sitten vittu, fuck this man, fuck death. God damn it, I'm out of here. This is crazy man, this is crazy. Se vaan lähtee pois. Elikkä kyllä, tällaista. Tällaista Silent Hillissä. Se on, se on vaan huvittavaa, kun vertaa tätä ekaa noihin myöhempiin peleihin. Niin... Toi... Tää eka on niinku tällainen, että tässä just taistellaan jotain... Niinku isoja liskoja vastaan ja... Toukkii ja niin poispäin, kun... Noissa muissa niinku ne on aina jotain jäätäviä hirviöitä ja... Sä ootte, niinku, että niitä ei pysty niinku miksikään luokittamaan, että ne on vaan hirviöitä. Mun piti karttaa kattoo, herranjumala, mä en osaa sitäkään. Ja me ollaan täällä, okei, selvä, elikkä meidän pitää mennä vaan... oikealle, selvä. Sieltä tulee Aerodactyl! Voi ei! Voi ei! Ei tuulivoimaa! Se on perseestä! Toki ekonomista, mutta silti! Okei, mä epäilen, että tosta pitäis sit seuraaks kääntyy vasemmalle. Ei, emme pysty kääntymään vasemmalle, koska Aerodactyl... Ei! Mitä vittuu? There's too much happening, man! I'm tripping out! I'm freaking out, man! I'm freaking out! Oh man, oh no! Aaaaah! Takakujalla! Ei hemmetti, ei. We're tripping out, man. We're freaking out, man. Hemmetti, ei. Noi. Ja... Mäppy. Ja okei, me käännyttiin väärään vasempaan. Okei, selvä. Elikkä... Mä en tiedä, mä varmaan skippaan sit tästä niinkuhankin... Ettei tää jakso pelkkää harhailemista, niin mä varmaan sit skippaan sellaiseen kohtaan, jos tapahtuu jotain hauskaa. Elikkä BRB. Okei, elikkä olemme selvinneet tänne sairaalalle asti. Matka oli synkkä ja ikävä. Apinomiehet selättivät meitä useita kertoja. Koirat kuolsivat päälle, mutta ei se mitään. Elämme yhä. Tallennetaan tuohon. Kyllä. Toivottavasti mun ei tarvitse nyt mennä koko tää sairaala taas niinku toista kertaa läpi itse, koska se olisi ikävää, koska en tykkää näistä sairaalakentistä.